SilverFoxin ohjeen tuohon navigaattoriin. Sitä ollaan tässä vähän mallailemassa paikalleen, että miten se tuossa olisi. Ei varmaan tänään sitä saa kyllä paikalleen, mutta tässä vähän tätä kytkimen ja tuon peilin kannatinta vedin tuonne oikealle päin, niin saa tuon mahtumaan tuohon väliin näpäkästi. Ja jonka jälkeen, jos miettii, niin tästä niin kuin peukalolla pystyt käyttämään näitä. Ja sitten täällä sivulla olevia näppäimiä, niin näitä sitten voi käyttää tällä etusormella. Näyttää siltä, että se asettuu ihan mukavasti tuohon myös tähän KTM-pyörään. Vielä kiinnittävässä tuohon kunnolla paikalleen, niin ja sähkötkin pitäisi vetää vielä, niin saadaan se kunnolla käyttöön. Hommat etenee tässä näin pikkuhiljaa, että kävin tekemässä tuommoiset haaruttimet ihan omiin pikkukätöisin nuo väsäsi ja laitoin tuohon tuommoiset liittimet kanssa. Täältä katteli, että tässä oli tämmöiset liittimet, jotka on tuossa virtalukon takana. Näihin tulee virta vain silloin, kun pyörässäkin on virta, niin tässä ei ole itsessään mitään kytkintä, eli jos tuossa pistää jatkuvaa virtaa, niin akku voi niin tyhjätä, niin sillä pistetään se tuohon noin. Ja piti tehdä haarutin, kun tässä on jo edellinen omistaja laittanut noin kahvan lämmittimet. Niin ne on tossa, niin laitetaan samalla sitten itse. Nyt sitten uudet haaruttimet tähän, tuommoiset kunnolliset siitä niin. Mutta ei mitään, mä lähden asentelemaan ja katsotaan sitten, että kun johdot on paikallaan, niin miten se asettuu tuohon tankoon tuo ohja. No niin, nyt ollaan saatu tämä pultattua tähän kunnolla kiinni ja onhan se tyylikkään näköinen kampe, että monet mitä netissä myydään, niin ne on ihan 3D-tulostettuja muovisia. Tämä kun alumiinista tehty, niin on kyllä todella jämäkä oloinen. Sen verran tässä tosiaan niin KTM 690, josta tätä lähtee asentamaan, niin mitenhän tämä kuva saisi. Mutta tosiaan niin pikkusen pitää jättää tänne rakoa. Ainakin jos on nämä double-take peilit. Muuten se ottaa tuohon kiinni aika helposti, koska tää on niin paksu tämä tanko, tämä rammoutimma jalka. Jos on vakio peili, niin silloin ei varmastikaan ole mitään ongelmaa. Toinen ongelma on sitten täällä näin, että jos tuon pistää ihan kiinni tohon, niin tämä jalka, ei oikein tajan näkyy, mutta se ottaa kiinni tohon kytkimen säiliön ja silloin sitä ei saa taakse tarpeeksi. Niin pikkusen pitää ottaa tuonne päin. Tarkoittaa sitä, että kytkin kahva näkyy vähän vähemmän kuin normaalisti täällä. Mutta ihan hyvin tästä kolmella sormella saa kiinni ja kahdellakin, niin sillä pystyy käyttämään ihan hyvin tuota. Siinä jo raportoin löydöksestä valmistajalle ja sitä tutkitaan, mutta se on kulma täällä se piirilevy ja säätöpotikoita ja muita tuossa noin, niin se on niinku haastava lähteä muuttamaan, mutta ovat kirjanneet ylös tämä asia ja pohtivat, että mitä sille voisi tehdä. Siellähän oli muitakin uusia malleja SilverFoxilla tulossa, että yhdessä oli joystick laitettu tähän näin, että jos tässä on jotain vipuja
vilkku niin tässä ylhäällä, mikä estää näiden näppäreiden käytön, niin sitten olisi niin joystick tuossa noin, niin sillä pystyy näitä nappuloita sitä käyttämään. Mutta ei mitään, jatketaan, koitetaan saada virrat päälle tähän ja katsotaan, jos saadaan ainakin pari tuossa tehtyä. Tänään pitää huomenna jatkaa sitten loppuun. Alkaa tulemaan jo vähän hämärä ja vilpulen täällä Pohjolan tallissa. No niin, sitten se olisi ensitesti aika. Katsotaan, tuleeko tästä saman tien savut ulos vai miten käy. Pistetään tuosta valo päälle. Sinun tähän pitäisi tulla virta. Tässä taas savun härvettyä tarkistetaan kytkenä. No ei. Tosiaan nyt huomasin, että tuossahan vilkkuu vihreä valo, milloin tuossa on virta päällä. Elikkä luultavasti silloin se myöskin ilmestyisi näkyviin. Tänne skannataan vielä. No nyt täällä näkyykin. Näkyy SilverFox. Vähän se tuo on tuolla laajakulmalla, niin se ei meinaa näyttää. No joo, SilverFox näkyy tuossa. Painetaan siitä. Sittenhän se kysyy, että paritetaanko. Paritetaan. Ja sitten. No nyt siellä lukeekin, että SilverFox B9 on yhdistetty. Ja tuo ei enää tuossa vilku tuo valo. Eli nythän tämä pitäisi olla niinku kaiken järjen mukaan toiminnassa. En ole kyllä ohjelmoinut nyt näitä vielä mitään näppäimiä, että mitä mistäkin tapahtuu, mutta koitetaan nyt huviksi, että onko tässä, jos tuot ottaa tuon osmAndin vaikka käyttöön, niin toimisiko laakista joku vai pitääkö käydä ensin säätämässä asetuksessa. Siihen pitää sitten pikkusen tutustua vielä, että miten se tapahtuu. Mutta joo, näkyisikö tästä, jos tuosta painaa. Niin, kuten huomaatte, niin sehän toimii laakista erittäin hienosti. Eli tästä kun kliksuttelee, niin pääsee kartta liikkuu silloin sinne suuntaan, minne haluaa. Sitten jos täältä sivulta painelee, niin mennään ylöspäin. Tuosta pääsee alaspäin. Kyllä. Zoomi on tossa. Nyt päästään kauemmas. Ja toisesta nappulasta päästään lähemmäksi. Ja sitten on vielä viimeiseksi on tuo keskitysnäppäin tossa noin. Niin siitä kun klikkaa, niin se hakee sut takaisin tuohon keskelle, jos olet lähtenyt seikkailemaan. Koitanpa vielä, jos mennään tonne oikein vähän kauemmaksi, niin sitten painetaan kotinäppäitä, niin kyllä. Hyvin toimii heti alusta lähtien, ei ole mitään ongelmaa aika tämän osmAndin kanssa. Tässä sitten on vielä tosiaan funktio 1 ja funktio 2. En tiedä, onko niissä jotain nyt. Ei ole. Niihin pystyy sitten käsittääkseni ohjelmoimaan halutun toiminnon. Elikkä okei, se ottaa tosta sen F2. Se ei vaikuta näihin, mutta tuo, jos painaa F2, niin silloin siitä voi mennä vaikka kotisivulle tai avata jonkun toisen ohjelma kokonaan. Tai sitten kun painaa F1, niin Niin. Sitten voi vaikka mistä Spotifyn soimaan, jos niikseen on ehkä. Mutta tuohon pitää tutustua vielä. Mutta nyt perusasennus on kunnossa. Tuli ihan hyvän näköinen tästä ajaessa, helppo käyttää. Ja sitten tosiaan täältä voi näitä painella, kun ajelet eteenpäin. Niin, etusormella sitten.
Erittäin pätevä ollut laite, että nyt tuossa pitää lähteä käymään vielä ajelulle ja koittaa miten se siinä pelittää. Nyt on taas pikkusen tutustuttu aiheeseen lisää, niin tässä on tosiaan on tuo F1 ja F2, mistä olikin puhetta aikaisemmin, niin että pystyy ohjelmoimaan 4 erilaista toimintoa niihin. Mutta tosiaan niin tässä on nyt, näin, että kun ollaan tässä kotinäkymässäkin, niin tässä on nämä, näkyykö tässä mitään, on tuommoiset nuolinäppäimet. Näin, niin sitten kun näitä tästä painelee, niin silloin liikutaan täällä menuissa sivulta toiselle, pääsee tuosta liikkumaan. Ja sitten tämä keskitysnäppäin tässä saadaan, kun tuosta vähän zoomattua tuohon noin. No ei, tämä on niin helppoa ole, mutta tosiaan tuo on sama kuin enteri. Eli kun tässä valitaan nyt vaikka tuo Google ja painetaan siitä, niin se aukaisee tuo näkymän tuosta. Sitten jos mennään siihen ohjelmointiin, niin tosiaan tämmönen ohjelma kuin, onko se nyt, no otetaanpa se tuota, ehkä tuosta, no sormet alkaa olemaan sen verran jäässä jo, että ei tapahdu mitään. Button Mapper, ohjelman nimi. Tämän kun lataasin, niin tulee tämän näköinen näkymä. Ja tässä se, tästä valitaan sitten, että Add Buttons. Tämä on se, mihin tullaan silloin, kun ekaa kertaa tullaan tähän. Jonka jälkeen painetaan tätä plussaa täältä. Ja sitten sanotaan, että paina jotain näppäintä. Tai paina sitä näppäintä, minkä haluat mapata. Nyt tullaan tähän, painetaan vaikka tätä F1. Ja klikataan sitä F1, niin se rekordoi, että okei, tuli 113 tänne näin. Jonka jälkeen painetaan Add. Klikataan tästä. Ja sen jälkeen enabloidaan. Ja single tap. Ja nyt tässä voi valita sitten, että mitä siitä tapahtuu. Mennään aktoinnin kautta. Täältä voi valita, että onko se back-näppäin vai kotinäppäin vai recent vai show-menu, kamera-avausta. Kameran avausta vai onko siinä tota kenties sitten jotain muuta. Otetaan nyt siihen vaikka toi kotinäppäin noin. Sitten vaan mennään backia taas tästä näin. Ja uudestaan täältä alhaalta lisätään näppäin. Painetaan F2. Noin, saatiin toinen näppäin. Painetaan addia. Näin, enabloidaan, ja siitä me halutaan, että signetapista niin auki ohjelma, rullataan ohjelmat läpi, osmAnd, näin, halutaan lisää näppäimiä. Nyt tässä on siis mahdollisuus myös sitten painaa pitkään tätä. Niin saadaan lisää näppäin. Nyt painetaan pitkästi. Tuli F3. Ja painetaan sitä Add. Lisätään samalla vielä toinenkin näppäin, eli tuota F2 pitkään. Noin. Nyt meillä on yhteensä 4 näitä, mitä voidaan muokata. Tuohon pistetään, että ei haluta mitään proota. Kustomisoidaan. Ja nyt voi valita, että mitä siitä käynnistyy. Taas tästäkin hommasta. Jos pitkään painaa, niin siitä voisi aukata vaikka Google Maps. Noin. No nyt meillä on noin 3 määritelty tuohon noin. Ja sitten jos mennään tänne takaisin. Niin, nyt jos mä painetaan tosta
tuota ykköstä. Mitä siitä pitikään tapahtua? Sitä piti tulla kotinäkymä. Enkä painetaan tuota kakkosta sitten. Niin, näin näppärästi aukesi osmAndi karttasovellus tuonne noin. Ja nyt jos painetaan tuota ykköstä, niin sen pitäisi heittää kotinäkymä. Kyllä. Niin vaan hienosti toi. Elikkä tosiaan melko näppärästi sai tuon ohjelmoitua. Ja tosi hyvin pystyy liikkumaan tässä näin. En oo nyt Locusta vielä testannut. Elikkä no nyt me voidaan se katsoa tässä samalla. Elikkä Locuksessa niin tää ei toimi automaattisesti default-asetuksella, vaan silloin pitää mennä tästä näin. Ja täältä rullataan asetukset. Vähän fokusoisi tuohon noin. Asetukset. Ja täällä on sitten controlling. Ja sieltä map screen. Ja täällä on use hardware controllers, eli käytä näppäimiä. Niin tästä pystyy valitsemaan, että se on disabloitu. Mikä on defaulttina, että se on disabloitu. Sitten enabloitu. Se on Carpe Iteri erikseen ja Funder LNG, eikö Link, niin on valmiita asetuksia. Mutta tuon kun pistää tuohon Enablet-asentoon ja sen jälkeen pakitetaan tästä pois, niin nyt sitten niin pystytään tälläkin liikkumaan tässä kartalla. Ja zoomaamaan ja liikkumaan tässä kartalla edes taas niin kuin halutaan. Mutta ihan näppärä tämä homma tosiaan, että pienellä ohjelmoinnilla ja säätämisellä niin saa noinkin näppäimet toimimaan. Ja osmAndissa varsinkin toimii ihan suoraan. Ja monta muutakin ohjelmaa on, missä tämä toimii suoraan. Tää on nyt 15 astetta pakkasta, niin ei ole vielä päässyt ajelemaan ja testaamaan sitä liikenteessä, mutta mennään testaamaan heti kun mahdollista. Tähän testaamaan, mitä toi SilverFoxi ohjain tuntuu niinku ajossa. Alkaa olemaan keli pohjillaan, niin pari astetta pakkasta enää, niin mukava lähteä testaamaan. Pikkusen päästiin ajelemaan tässä ja hyvinhän tuo näyttää toimiva ja tosi näppärä. Varsinkin tällä talvellakin toimii hyvin, koska sulla on tää pussukka tässä näin, ei tarvitse kädellä mennä tänne hiplaamaan, kun sä saat täältä säädettyä kaiken tarpeellisen. Että vahva suositus tämmöiselle ohjaimelle, vaikka ajatteleekin, että sitä ei ehkä itse tarvis niin paljon. Testilenkki ajettu ja semmoinen huomio tuli tehtyä tosiaan, että kun ohjelmoi tämän, niin kannattaa laittaa toi kartta aukaisemaan tästä F1. Nyt mulla on tässä F1, että se menee kotivalikkoon.
Laitetaan virran päälle, niin voidaan näyttää. Elikkä nyt tässä on tällainen ongelma. Elikkä F1 on tota noin, niin mä siitä painan, niin se heittää mut tähän. No sen jälkeen, jos mä painan F2, avaa tää kartta tähän näin. Mutta nyt tämä funktio F2 on tarkoitettu siihen, että liikutaan siellä kotinäkymässä. Niin nyt tämä näppäin tässä, mikä pitäisi keskittää tässä kartalla. Elikkä jos tämä toimii kyllä, että sä pystyt liikkumaan täällä. Mutta jos painan tuota keskitysnäppäintä, niin ei tapahdukaan mitään. Mutta sitten jos tämän pistää F1, jolloin me nyt lennetään pihalle tuosta ohjelmasta. Mutta jos avataan tuo ohjelma takaisin, niin nyt jos painetaan tätä kotinäppäintä tai keskitysnäppäintä, niin se toimii. Elikkä tota noin, niin tuota kannattaa miettiä, että laittaa karttaohjelma tähän F1 ja tuohon F2, se, että mennään kotiin näkymään tai mihin mennäänkään, niin silloin toimii paremmin homma. Mutta muuten erittäin vahva suositus, toimii hyvin talvella, ei mitään ongelmia.